YouTube-video, jollaista et ikinä ole nähnyt. Jauhot. Alkoholi. Tupakka. Näin. Tässä nämä kolme pahetta. Nyt esiinnyn teille jauhoisena huumeita käyttävänä YouTube-tubettajana. Minä liihdän, tämä elämä on yhtä pilvessä liihtämistä. Siinä oli näyttö. Ja nyt näytän teille alkoholistin kännisen. Morkele! Mä oon varmaan aju saatana. Minä nokaan, jos mä nokaan saatana, kysy keneltäkään. Siinä oli viina, känninen jätkä. Ja hetkonen, katsotaan kummonen tää kolmas myrkyn nieliä tupakan polttaja on. Terve! Älä sinä vaan ala ikinä polttamaan tupakkaa. Tämmönen oli tää kolmas. Ensin oli huumehörhö, kännidoku ja sitten tämä viimeiseksi tupakan polttaja. Mitä mieltä olit näistä tyypeistä? Ketä paheksut vähiten, ketä eniten, ketä siinä keskellä? Näistä myrkyn kylväjistä.